Vaihteet. Vaihteet ovat yksinkertaisia koneita, jotka välittävät voimaa ja liikettä. Muiden koneiden tavoin useimmat vaihteet helpottavat työtä lisäämällä käytetyn voiman vaikutusta. Vaihteessa on hammasrattaita, jotka pyörittävät toisiaan. Hammasrattaat ovat yleensä eri kokoisia ja ne on joskus kytketty toisiinsa ketjulla, kuten vaihdepyörässä. Vaihteen vaikutus riippuu hammasrattaiden koosta ja niiden hampaiden lukumäärästä. Kun suuri hammaspyörä pyörittää pienempää hammaspyörää, jälkimmäinen pyörii suuremmalla nopeudella, mutta pienemmällä voimalla. Kun osat vaihtuvat ja pienempi hammaspyörä pyörittää suurempaa, jälkimmäinen pyörii pienemmällä nopeudella, mutta suuremmalla voimalla. Vaihdetyypit. Lieriöpyörävaihde. Kierukkapyörävaihde. Hammastankovaihde. Kartiopyörävaihde. Väkipyörät. Väkipyörä on yksinkertainen kone, joka vähentää kuorman nostamiseen tarvittavaa käyttövoimaa. Se rakentuu pyörästä ja pyörän urassa kulkevasta köydestä. Kuorma kiinnitetään köyden toiseen päähän ja toisesta päästä vetämällä saadaan kuorma nousemaan. Mitä enemmän väkipyöriä on käytössä, sitä vähemmän kuorman liikuttamiseen tarvitaan käyttövoimaa. Mekaanisen hyödyn kaava. Nopeussuhteen kaava. Ruuvit. Jotkut esineet pysyvät koossa ruuvien avulla. Suuria ruuveja voidaan myös käyttää yksinkertaisina koneina, kuten kasvipresseinä tai mehupuristimina. Ruuvissa on spiraalimainen ura, eli kierre, joka kiertää sen vartta. Kierteiden välistä etäisyyttä sanotaan ruuvin nousuksi. Kun ruuvi pyörähtää yhden kierroksen, se liikkuu nousun verran, eli pienemmän matkan kuin sitä on kierretty. Siten se liikkuu eteenpäin paljon suuremmalla voimalla kuin sitä kierretään. Sen vuoksi ruuvit porautuvat koviin materiaaleihin. Yksinkertaiset koneet. Yksinkertainen kone vähentää työn tekemiseen tarvittavaa käyttövoimaa. Koneita on kaiken muotoisia ja kaiken kokoisia, ja ne voivat olla hyvin yksinkertaisia. Pullon avaaja, ruuvi, jopa oma luurankosi on kone. Ne kasvattavat erilaisiin tehtäviin käytettävää käyttövoimaa, ja niiden avulla tehdään asioita, joihin lihasvoima ei riittäisi. Konetta käyttämällä säästyvää käyttövoimaa sanotaan mekaaniseksi hyödyksi. Mitä suurempi koneen mekaaninen hyöty on, sitä vähemmän käyttövoimaa tarvitaan suhteessa kuormaan. Mekaaninen hyöty. Kaltevat tasot. Kierreramppi. Vivut. Vivut ovat yksinkertaisia koneita, joilla voi tehdä monia töitä pienemmällä käyttövoimalla. Vipu muodostuu tangosta, joka kääntyy tukipisteen ympäri. Vipuja on kolmea eri tyyppiä, joissa kuorman, käyttövoiman ja tukipisteen järjestys vaihtelee. Sorkkarauta on esimerkki yksinkertaisesta vivusta. Vipu voi muodostaa myös osan suuremmasta koneesta tai järjestelmästä. Jos käyttövoima kohdistuu pisteeseen, joka on kauempana tukipisteestä kuin kuorma, voima kasvaa.
Kakkos- ja kolmoslaatuiset vivut. Pyörä ja akseli. Pyörä ja akseli muodostavat yksinkertaisen koneen. Akseli ja siihen kiinnitetty pyörä välittävät ja kasvattavat voimaa. Kun pyörään kohdistuu pieni kääntävä voima, se aiheuttaa akseliin suuremman voiman. Tällä tavoin raskaita kuormia voidaan liikutella pienemmällä käyttövoimalla. Periaatetta käytetään esimerkiksi ohjauspyörässä. Mekaanisen hyödyn kaava. Pyörä- ja akselityypit. Turbiini. Vaihteet. Vaihteet ovat yksinkertaisia koneita, jotka välittävät voimaa ja liikettä. Muiden koneiden tavoin useimmat vaihteet. Mitä on ääni? Ääni etenee aaltoina, mutta se ei kuulu sähkömagneettiseen spektriin, kuten valoaallot ja radioaallot. Ääni syntyy aineen värähdellessä. Näiden värähdysten taajuuden yksikkö on hertsi. Taajuus tarkoittaa sekunnissa syntyneiden aaltojen lukumäärää. Erilaiset taajuudet saavat aikaan erikorkuisia ääniä. Ihmiskorvan kuuloalue sijoittuu 20 hertsin ja 20 000 hertsin välille, mutta herkimmillään korvamme ovat 1000 hertsin lähettyvillä. Dopplerin ilmiö. Äänen nopeus. Äänen käyttö. Musiikissa sävel kuvaa säännöllistä äänen aaltoa, jolla on tietty taajuus. Eri instrumentit voivat tuottaa samantaajuisia säveliä, jotka kuulostavat aivan erilaisilta. Se johtuu instrumenttia soitettaessa kuuluvista harmonisista värähtelyistä, ylääänistä. Kullakin instrumentilla on sille ominaiset ylääänet, jotka määräytyvät siitä, miten instrumentti on rakennettu ja miten sitä soitetaan. Näiden ylääänten avulla voimme erottaa samaa taajuutta olevat erilaiset äänet toisistaan. Harmoniset värähtelyt. Viulusta lähtee kirkas ääni, se synnyttää tämän näköisen aaltomuodon. Ääniaallot, joilla on sama taajuus ja sama aallonpituus, kuulostavat erilaisilta eri soittimilla soitettuina, koska jokainen instrumentti tuottaa erilaiset ylääänet. Sama sävel huilulla soitettuna synnyttää tämän näköisen aaltomuodon. Kaiut. Akustiikka. Taajuuden kaava. Mitä on lämpö? Kappaleen lämpö on sen molekyylien energiaa. Lämpö siirtyy kappaleista toiseen, jos niiden lämpötilat ovat erilaisia. Jos esimerkiksi itse olet kuuma ja sinua ympäröivä ilma on kylmää, kehostasi siirtyy lämpöä ilmaan. Kappaleen lämmössä tapahtunut muutos aiheuttaa muutoksen sen lämpötilassa, joka puolestaan voi johtaa olomuodon muutokseen. Laajeneminen ja kutistuminen.
Termodynamiikka. Latenttilämpö. Lämmön siirtyminen. Lämpötila. Lämpötilan avulla määritellään, kuinka kuuma tai kylmä kappale on. Se kertoo kappaleen atomien, pienten hiukkasten, energian määrän. Mitä enemmän atomeilla on energiaa, sitä nopeammin ne liikkuvat ja sitä korkeampi on lämpötila. Kullakin alkuaineella on tietyt lämpötilat, joissa tapahtuu olomuodon muutos. Niitä sanotaan sulamis- ja kiehumispisteiksi. Absoluuttisessa nollapisteessä miinus 273 astetta, joka on alhaisin mahdollinen lämpötila, kaikkien aineiden atomit lakkaavat liikkumasta. Lämpömittarit. Kineettinen teoria. Kineettinen teoria selittää aineen erilaisen käyttäytymisen kiinteässä, nestemäisessä ja kaasumaisessa olomuodossa. Aineen olomuoto riippuu sen atomeilla, pienillä hiukkasilla, joista aine koostuu, olevasta energiasta. Olomuodon muutokset tapahtuvat atomien energiatilan muuttuessa. Kaasun atomeilla on eniten energiaa, kiinteän aineen atomeilla vähiten. Aineen atomien kokonaisenergiaa sanotaan aineen kineettiseksi energiaksi. Aineen lämpötila ja siihen kohdistuva paine vaikuttavat sen kineettiseen energiaan, samoin säilytysastian tilavuus. Vakiolämpötilassa säilytysastian tilavuus pienenee, kun mäntää painetaan alaspäin. Boylen lain mukaan se saa kaasun hiukkaset puristumaan kasaan ja törmäilemään toisinsa useammin, jolloin paine astiassa kasvaa. Vakiopaineessa kaasun lämpötila kasvaa, kun astiaa lämmitetään. Se lisää kaasun hiukkasten kineettistä energiaa. Ne liikkuvat nopeammin ja vievät enemmän tilaa työntäen mäntää ylöspäin. Charlesin lain mukaan se saa astian tilavuuden kasvamaan samalla, kun paine pysyy vakiona. Kaasun lämpötilaa nostetaan kuumentamalla astiaa, mutta sen tilavuus saadaan pysymään vakiona pitämällä mäntää paikoillaan. Painelain mukaan paine astiassa kasvaa, koska kaasun hiukkasilla on enemmän energiaa, mutta ei tilaa, johon laajeta. Mitä on lämpö? Mikä on atomi? Kaikki aine koostuu pienistä hiukkasista, joita sanotaan atomeiksi. Ne ovat aineen rakennuspalikoita. Atomit ovat niin pieniä, että niitä mahtuu nuppineulan päähän noin 60 miljardia. Antiikin kreikkalaiset arvelivat ensimmäisinä, että aine koostuu pienistä hiukkasista, joille he antoivat nimen atomos, jakamaton. Atomit koostuvat vielä pienemmistä hiukkasista, protoneista, neutroneista ja elektroneista. Elektronit ovat pieniä hiukkasia, jotka kieppuvat atomin ytimen ympärillä. Niiden massa on 1/2000 ytimen massasta. Protonit ja neutronit ovat ytimessä olevia hiukkasia, jotka muodostavat suurimman osan atomin massasta. Atomin sisällä. Tietoa hiukkasista. Atomin tutkimus. Hiukkasfysiikka. Kaikki aine koostuu pienistä atomeista,
jotka puolestaan koostuvat vielä pienemmistä hiukkasista. Hiukkasfysiikka tutkii näitä pienempiä hiukkasia, jotka ovat maailmankaikkeuden kaiken aineen perusosasia. Hiukkasia tutkimalla voidaan oppia enemmän maailmankaikkeudesta ja aineen ominaisuuksista. Useimmat tutkijat ovat yhtä mieltä siitä, että maailmankaikkeus sai alkunsa suuressa alkuräjähdyksessä. Alkeishiukkaset. Kvarkit. Perusvoimat. Hiukkaskiihdytin. Isotoopit. Isotoopit ovat saman alkuaineen erilaisia muotoja. Niiden kemialliset ominaisuudet ovat samanlaiset ja ne ovat samalla kohtaa jaksollisessa järjestelmässä. Isotooppi tarkoittaa samaa paikkaa. Sen sijaan niiden fysikaaliset ominaisuudet ovat erilaiset, koska niiden atomeilla on erilaiset massat. Kullakin isotoopilla on atomin ytimessä erilainen määrä neutroneita, jolloin myös niiden massat ovat erilaiset. Esimerkiksi vetykaasulla on 3 luonnossa esiintyvää isotooppia: tavallinen vety, raskas vety eli deuterium ja radioaktiivinen vety eli tritium. Massaspektrometri. Isotooppien käyttö. Radioaktiivisuus. Radioaktiiviset aineet koostuvat epävakaista atomeista, jotka hajoavat ja vapauttavat runsaasti energiaa säteilynä. Atomeista muodostuu silloin uusia alkuaineita. Säteilyä on 3 lajia: alfa-säteilyä, beta-säteilyä ja gamma-säteilyä. Alfa-säteily koostuu heliumytimistä, joissa on 2 protonia ja 2 neutronia. Ne ovat heikointa säteilyä ja niillä on positiivinen sähkövaraus. Beta-säteily on voimakkaampaa. Se koostuu elektroneista, joilla on negatiivinen sähkövaraus. Gamma-säteily on kaikkein läpitunkevinta. Se koostuu sähkömagneettisista aalloista ja sillä ei ole varausta. Radioaktiiviset aineet säteilevät 3 säteilyä: alfa-, beta- ja gamma-säteilyä. Alfa-säteily on heikointa. Se koostuu 2 protonista ja 2 neutronista. Sen voi pysäyttää ohuella paperilla. Beta-säteily on voimakkaampaa kuin alfa-säteily. Se koostuu elektroneista. Se läpäisee paperin, mutta pysähtyy ohueen metallikalvoon, esimerkiksi alumiiniin. Gamma-säteily on läpitunkevinta. Se on sähkömagneettista säteilyä. Vain paksu kerros, esimerkiksi lyijyä, voi pysäyttää gammasäteilyn. Radioaktiivisuuden mittaaminen. Kun Geiger-laskuria pidetään lähellä uraania sisältävää kiveä, laskurin kaiuttimesta kuuluu tiuhaan naksahteleva ääni. Se kertoo uraanin lähettävän voimakasta säteilyä. Kellotauluissa käytetään loistavaa maalia, joka säteilee heikosti. Kun Geiger-laskuria pidetään kellotaulun lähellä, kaiuttimesta kuuluu harvemmin naksahteleva ääni. Tietoa radioaktiivisuudesta. Puoliintumisaika. Radiohiiliajoitus. Alkuaineiden puoliintumisajat. Ydinfysiikka. Ydinfysiikka on tieteen ala, joka tutkii atomiytimien rakennetta.
Tutkimusten tuloksena tutkijat ovat keksineet, miten ydin voidaan halkaista ja tuottaa valtavia määriä energiaa. Ketjureaktiossa yhden ytimen halkeaminen saa aikaan monen muunkin ytimen halkeamisen. Ydinvoimalan hallitulla ydinreaktiolla voidaan tuottaa valoa ja lämpöä koteihimme. Auringon sisällä tapahtuu miljoonia ydinreaktioita joka sekunti. Auringon korkea lämpötila saa atomit törmäilemään ja liittymään yhteen ydinfuusioreaktioissa. Jokaisen atomin ytimestä vapautuu energiaa, jonka tunnemme lämpönä ja näemme auringonpaisteena. Auringon pinnalla havaitaan toisinaan valtavia energianpurkauksia, flareja. Ydinfissio. Ydinreaktioita on kahdenlaisia. Ydinfissio ja ydinfuusio. Ydinvoimalat tuottavat energiaa fission avulla. Nopeasti liikkuvia hiukkasia, neutroneita, ammutaan atomin ytimeen sen halkaisemiseksi. Tätä halkeamista sanotaan fissioksi ja se saa aikaan ketjureaktion, jossa halkeaa muitakin atomeja. Reaktiossa katoaa hiukan massaa, atomissa olevien raskaiden hiukkasten määrä, joka muuttuu suureksi määräksi energiaa. Ydinfissioreaktion käynnistämiseksi nopeasti liikkuva hiukkanen, neutroni, ammutaan uraani-235 atomin ytimeen. Nopeasti liikkuvalla neutronilla on riittävästi energiaa tunkeutuakseen ytimeen, johon se imeytyy. Sen seurauksena ydin halkeaa fissiossa kahteen osaan. Halkeamisessa syntyy kaksi tai kolme uutta neutronia, jotka osuvat muihin atomin ytimiin ja saavat aikaan ketjureaktion. Aina kun atomi halkeaa, vapautuu suuria määriä energiaa. Ketjureaktiot. Fissioreaktorit. Ydinkäsitteet. Hiukkaskiihdytin. Ydinfuusio. Ydinfuusio on ydinreaktion muoto, joka tuottaa valtavasti energiaa. Auringon sisällä on käynnissä ydinfuusio. Se synnyttää lämpöenergiaa, jota me tarvitsemme pystyäksemme elämään maassa. Noin 14 miljoonan celsiusasteen lämpötilassa kaksi vedyn atomin ydintä voi fuusioitua, eli liittyä yhteen. Reaktiossa osa massasta, atomissa olevien raskaiden hiukkasten määrä, katoaa ja muuttuu energiaksi. Tutkijat yrittävät kehittää tätä ydinreaktion muotoa turvallisemmaksi vaihtoehdoksi ydinvoimaloissa käytettävälle ydinfissiolle. Auringossa tapahtuu luonnostaan ydinfuusiota, jossa kaksi vetyydintä liittyy yhteen, jolloin syntyy heliumydin ja neutroni. Reaktiossa katoaa pieni määrä massaa, joka muuttuu suureksi määräksi energiaa. Auringon sisällä vallitseva valtava lämpötila pitää reaktion käynnissä jatkuvasti. Fuusioreaktorit. Kvanttiteoria. Kvanttiteoria selittää valon, ultraviolettisäteilyn ja muiden säteilyenergian muotojen käyttäytymisen. Sen mukaan säteily koostuu pienistä energiapakkauksista, kvanteista, jotka käyttäytyvät hiukkasten tavoin. Kvanttiteoria selittää valosähköisen ilmiön, missä metallipintaan osuva sähkömagneettinen säteily irrottaa siitä elektroneja.
Kukin irronnut elektroni on saanut energiansa yksittäiseltä säteilyn kvantilta. Kvanttihyppy. Epätarkkuusperiaate. Mikä on atomi? Kaikki aine.